No gym for your face. Mä tulin tähän kyllä vaan istumaan tähän penkille, kun mä oon täällä lenkillä. Mä tulin istumaan tähän penkille. Penkille, siis. Tää on penkki. Tässä on sateensuojelu myöskin. Tää on pehmustettu. Niin tähän tuli vaan istumaan. Tässä on kyllä selkänoja. Pitäisikö tätä nostaa vai? Koska niinku there's no gym for your face. Että niinku kannattaako sitä nostaa? Tässä on tällaisia vielä. Ja tuolla on tollanen penkki, joka ei ole sateensuojassa eikä pehmustettu, mutta siinä on selkänoja. Se on myöskin lähempänä tuota tietä. Täällä sataa nyt. No rengas for your face. Pitääkö nostellaanko noitakin jotenkin? No rengas for your face. Ei maksa käydä tässä sitten, että kannattaa tällaisessa salissa käydä. Jos sä haluat käydä. Onko tää edes sali? Eikö sali ole niinku sellainen sisätila, niinku sellainen sali? Mikä tää sitten on? Onko tää joku katos? No katos for your face. Että sellaista. Ja hetkinen. Oikein kiinnitetty tälle, ettei kukaan varasta niitä. Kai nyt halutessaan voi leikata ne kyllä. Että jos kuka vittu nyt näitä varastaa. Joku joka niinku ajattelee, että there's gym for your face. Joku on kyllä ihan vitun paskasti, niin sen takia piti mennä tänne istumaan, kun väsyttää. Että sellaista. Tuli mieleen tässä, vaan tehdä tällainen video vaan vitsillä, että no gym for your face. Ja mä menen penkille istumaan. Oho.